Se oli tuolla niinku tyyliin tuon zombin kohtaa. Nyt se ei ole enää missään. No, mihin se mä tuon tän? Mun tähystystorni. Mm. Kypävä. Kypävä. Sori, siinä. Mitäs kaikki tää näkyy? Näkyy. Tuolla on vuori. Tuolla meidän talo. Kai tappaa tuo zombi. Pitäisikö meidän muuttaa? Ei semmoista jaksa tehdä tuleeko. Tää on hyvä vasta, hyvä mesta. Joo, siis tätä voi laajentaa, mutta tota... Niin, tätä voi, tähän voi tehdä kaikkea. Niin. Tuohon on kuullut näköinen skeletoni. Pari ilmasta. Bone mielia. Voisi tässä farmin kuntoon. Laitetaan taas kaikki, että ne kaikki niinku siidit on siinä paikallaan ja sulla on se hoe, niin sä voit sitten vähän muokata. Ranta. Täällä on, niinku tässä on kaikki aika vitun vieressä. Täällä on lunta. Mm. Kaikkea. Tää on vähän saatanasti possoja. No tapaan, että saat ruokaa. Joo joo. Mä hyvä. Don't tell me what to do. Tuolla on possu. Et sä toinkin lehmä. Lehmä. Sinne kuoli lehmä. Tarvitsen ruokaa lehmä. Tapoin sinut siksi. Missä toinen lehmä oli? Missä olet lehmäni? Tuolla. Tuolla se katsoo mun ilkeästi. Kuoli. Mm. Lehmän puussa. Miksi? Jammu sen. Täältä löytyy ihan vituusti lehmiä. Mutta no, sitä on oskaan ruokalopu. No ei joo. Se... Tuolla on lehmä. Kaksi lehmää puussa. Mm. Mm. Tuollakin. Itse asiassa, näkökkäsin mitä mä nyt teen noiden lehmien kanssa. Laitatko sä ne johonkin aitaukseen? Juu. Tykyn itse asiassa otettu johonkin Pokemon-palloon tai jotain. Tarvii aina viedä siellä vitun vehnällä johonkin. Mä löysin laavaa. Ihan saatanasti laavaa. Laavaa. Niinku valuu vuoren päältä tommoseksi ihan vitu isoksi. Tuu kattoo. Joo, mä tuun. Itse asiassa mä tiedäks mitä. Älä ottaa screenshot. No screenshot, ei tarvi. Tähän vitu siisti näköinen. Tähän siihen talo. Joo, me tehdään laavaa taloon. Juu, pidän sitä siinä. Pitää aina vetää semmonen fire, niin sitä on sen boss potionet. Pistuu, mennä hakemaan chestit tavaraa tai tämmöstä. Ovet kiinni. Meillä ovet auki. Muumitalo. Ei muumitalo lukita yöksi. Ei muumi. Pensmärki nyt vasta nuumi. Skrubi saatana. Kun on noobi. Sä vasta nyt niinku saatte kaikki achievementi, kun sä teet toi crafting table tuo. No niin, time to mine. Mitä vähän ruokaa, niin... Ei muumi, vitun taloa lukita yöksi. Heip. Bon Emilia. Hot topic. Jääpä tekee kunnon niinku oman talon sinne varmaan. Tän vuoren päällä mä asustelen. Mun mielestä loppuu ruoka. Mun piti No mä oon just paista ruokaa, mä voin tuoda sun. Joo ei kyllä kato. Meitsi hoitaa. Mä kuulen zombia. Mä tuun kattoo sitä laava juttua. Se ei ole kyllä mitään käsitystä, missä mä oon. Aivan. No. Se on silleen, kun sä tuut ovesta ulos. Sä lähet oikeelle. Sitten sä menet vähän oikeelle. Ja sit tota... Mm. Sit vasemmalle ja suoraan eteenpäin. Silleen, että sä periaatteessa menet se niinku... Sä tuut ovesta, niin siinä oikealla puolella on heti semmonen vuori. Mm. Niin oikealla puolella on oikealla puolella vuori. Niin sit sä juokset se vuoren yli ja juokset siitä suoraan eteenpäin. Niin. No ei katso, että on ollut täältä, se on sieniä.
Sit sä oot mennyt varmaan tänne, koska mä olin äsken tuolla vuorelle, että se voi olla se. Varmaan tää, koska tää on tonne. Joo, siellä vasemmalla puolella on kans niinku lunta, niinku lumivuori, mutta älä mene sinne, koska mä en oo siellä. Mikä mennä dirtilinä tuolla oikein? Mikä? Joo, kuulkaa, näytti vaan, että jotain niitä on dirtilinnat. Myös tonne linna. Onks täällä? Mä menen tämmöstä rantaa pitkin. Tuolla on lumivuori. Älä mä en mene sinne. Tuossa on tuossa tonne. Se on varmaan tänne. Tuossa on vettä, mikä tulee... Mikä sun koordinaati sulle on? Onks siinä vedessä silleen, että se tulee niin seinän sisältä, siinä on niin vaan yksi blokki, mistä tulee? Juu. Sit sä oot oikeas mestas. Eikä se varmaan vuoren niin toisella puolella olettaisin. Mä oon nyt se kohdalla, se nimen, mistä tulee se vettä. Joo, juoksi siitä vaan eteenpäin, niin kuin sen ylikiipet sen vuoren. Tonne, onko? Sä oot itse asiassa ihan niinku vieressä. Tos on possu. Mä näen sut, kato ylös. Näetkö sä mut? Ehkä taisin nähdä. Tos on possu aika paljon. Niin katso tänne vuoreen päälle. No, joo, mä ehkä näin sut. No niin. Mä kiipeän tätä kysystä. Lap, lap, lap. Tossa, joo joo. Moi. Ihan hieno. Tuolla on Endermani, pari possuu. Pumpkin ei. Onko sulla hiiltä yhtään miksi siis? No sori, nyt ei sattunut. Häh? Mä otan. Ne on siellä furraisessa kaikki. Ei saatana. Tarvitsi mä oikeesti lähteä nyt. Ei kun pitää mennä siihen heti. Mut sä oon käyttänyt vaikka näitä. Ei. Voisi hakea ne pumpkinit tuolta, koska sit saas pumpkin, niinku pumpkini pystyy kans tota laittamaan, saa pumpkin paita. En mä tiedä, onks se niin järkevää. Mitenkö sitä safkaa aina tulee, niin mä tiedä. Siellä on niinku turhan putinjuusto, niinku hamstraaminen mun mielestä, kun on turhaa. Nyt tulee yö. Pitäisikö meidän valmistautua? Valmistautu? Mitä vittua nyt taas? Mulla olisikin miekka. Ei tarvii mitään muuta. Ei niitä nyt kuitenkaan ei tää mikään zombiapokalypse tai mikään. ei niitä tuu oikeesti silleen, ettei pärjää. Vittu toi laavaa siisti. Se ei edes koske tota seinää, se vaan valuu tuolta. No sä oot siellä jo. Noni. Et uskalla koskettaa sitä. Et uskalla koskettaa pattiaa. Tiedätkö mistä leffasta? Nemo on etsimässä. Aa niin joo. Jäpä jättää niinku sun pihvit tänne. Ei vittu mun pihvit. Otanko mä sun pihvit mukaan? Ota mun pihvit mukaan. Mä ajattelin sen furnansa, kun jäi siihen mulle pikakseen. Mutta itseasiassa... Ota mun furnansen mukaan. Ota joo niin, mene sinne lavalle. Sä näet tänne niinku missä mä oon. Mä tein surmahyppy. Katsotaan, pystytkö hyppää tästä. Ollin surmahyppy. Ollin surmahyppy. Oli näksä, mutta mä oon täällä. Joo. Sä mä juoksin tästä hyppään toinen. Onnistunko? Joo, jo onnistut. Geronimo! Ja niin sit tehdä samaa ton laavan kanssa. Tää mä niinku hyppään tuolta niinku... Juuh. Tohon laavaan. Ah, okei. Okay. Täällä on sun pihvit. Missä oot? Itse, oota, testaatko sitä? Ei juma, oota. Ehkä sata toimii. Tässä ehkä menee sun piffit tästä, ei. Mä heitän ne laavan läpi, sinne meni niinku tehtäks sulaa siinä samalla. Okei, okay, mä otan ne tästä. Oota, no hitto, anna pari blokkia, mulla sitä pikaksi. Älä nyt siellä, heitä pari blokkia. He. Mulle vaan. Heitä pari blokkia, heitä vaan, mulle, mä teen pari juttu. No, jos mä otan tosta tohon. Sit pitää toivoa, jos mä otan tohon, jos mä viskasen ne.